terve sinne taas. Mä meinasin sanoa vähän muuta, mutta siis tänään me pelaamme tällaista peliä kuin Sinister Edge. Tää on nämä siis, ei ole koko versio, mutta siis en minä mitenkään halua jaksaa maksamaan tällä hetkellä, mutta siis mitä jos me vaan mennään pelaamaan sitä? Otetaan vähän valostusta korkeammalle, koska ei mitään. Okei, liikukaamme eteenpäin. Tyhjältä näyttää tämä. Sinänsä aika hyvän näköiset grafiikat sinänsä, mutta siinä videossa varmaan näyttää hirveät. Mutta kai, saataanko nostettua mitään örkkämörkkejä tuolta ulos? Ei, nämä. Piirustus. Toi on kyllä kaunis. Kaikkien perhe katoaa. Oh my god, toi seikätivat. Toi siis seikätit on ukkonen ihan hirvittävästi, kun toi hirveän kovalla. Tää näyttää hyvältä. Mennäänpä sisälle, koska miksikä se ei? Kuka ei mene rantoiden talojen sisälle? Avain. No kakkeli, kuka lukitsee ovet yöksi? Come on, ukkonen. Ihan yöksi tarvitse lukita ovia. Ottanut moottorisahan mukaan kotoa ja mennyt vaan sisälle. Mutta eihän nämä tyypit valmistanut mitenkään lukittuihin oveihin. Tuossa on sanko. Saanko se? Halleluja, se oli pyhä sanko. Mä katsoin tuossa käveli joku puu. Oikeesti se ukkonen sieltä yhtä auta mun tällä hetkellä. Pääsinkö mä tästä lävitse tän avulla? Hei, kato, hän on aika hyvä näissä. Nyt tätä löytyy haudat. Hei Jumala, miksi pitää tappaa ne? Otappa se. Sydänavain. Se mahtaa olla tosi rakastettava henkilö. Älä nyt taakse. Se on mun takana ihan varmasti. No ei sitten ollutkaan. Ukkonen, nyt sua alkaa. Look around sense. Ota vähän kovemmalle. Silleen täysille. Tää on hyvä. Mä tykkään näitä, kun se on tällä aika kovalla, niin sitten mä pystyn katsoa muualle, kun se typerys on nähnyt sitten kunnolla. Uurna. Tää näyttää ihan samalta. Mikä peli se oli? Mä kuulen koputusta mun oikealla puolella, ei kun vasemmalla. Kyllä mä nää suunnat tiedä, älä edes yritä. Joo, tää ei näytä yhtään kivalta. Hevosenpäitä. Kuka ei tykkää hevosenpäistä? Ota se. Joku kävelee mun vasemmalla puolella. Mä en tykkää tästä ollenkaan. Vai onko se vaan minä? Tätä pitää avain. Oh my god, mä sain näitä ääniä. Se tallentaa. Ei, Juma, mä en tykkää tästä, kun se tallentaa. Miksi voi hajota sillä vitsin vasaralla? Mä kuulen mun askeleet, se häiritsee mua. Yleensä näissä peleissä ei kuulu mitään. Jei, löysin avaimen. Mennäänpäs takaisin. Tää on tosi hyvä peli. Oikeesti mua pelottaakin välillä. Hei. Mikä suorisoo? Eikö aamukahvi ei tullut otettua? Mitä? Mikä merkki toi oli? Hetkinen. Ei, mun mielestä on aika hyvin nyt. Tässä nyt. Teinkö mä jotain? Toivottavasti mä tein jotain. Havain!
Mä käytin mun avaimen tähän. Heo. Ketään tekemässä ruokaa? Mulle? Oi, se jätti mulle juotavaa. Se pullo tippu pöydältä, mitä hirveetä. Häh? Pitääkö mun hakata se tuolla pullolla? Toivottavasti mun ei tarvitse juosta pakoon ketään. Hyi. Tuo on hirveä peli. Miksi mä pelaan tätä autokattilaa, ei sukkakattila. Kitchen sink. Only 21 pilots fans know. Okei, toi pullo ei kyllä auttanut mua yhtään mihinkään. Ehkä mun kannattaisi vaan lähteä pois silleen. Nope, I'm going away. Toi ovi avautui. Se ei ollut auki äsken. No, mennäänpä sisään. Ei käytäviä. Käytävät on aina huono. Missä tahansa oletkin, sun käytävät on aina huonoja. Ikkuna on kyllä kaunis. Tossakin ovi. Heo, vessa. Joo, putsekkaa nuo veriläiskät tytöt sitten seinältä sen jälkeen, kun se on tapahtunut. Sori, kun mä sanoin. Okei. Vessan pöytässä, kun mä avata sen. Ei! Joo, tää on huonoin peli koko maailmassa. Kaikissa muissa pelissä se oli auki. Miksi mä voi avata sitä? Mulla on ainakin vessahätä. Mä en vitti jättää mun hyviä. Mä löysin se vihreän silmän ainakin. Mitä? Miten? Onko se nyt loppudemo? Näin! Juokse jäpä! Nyt sulla on kiire! Mä haluan, että toi pöytä jahtaa mua. Ne valot vaan tuli päälle. Ei oo kiva juttu. Mulla on se kivi. Laita se sinne. Mitä? No haista sinä kakkeli, kun ei voi laittaa tuohon silmääkään. Oh. No, kai me sitten lopetellaan tähän. Mennäänkin hieno paikka lopettamaan. Mennään vaikka sen... Minnekään voitaisiin mennä lopettamaan. Syötetään tätä Artsy-tauluja. Kiitos katsomisesta ja jos haluatte nähdä lisää tällaista pelaamista, niin jättäkää kommenteissa peliehdotuksia. Jos teitä kiinnostaa tuo koko versio, mitä tässä tulee tapahtumaan, miten saa tuon silmäton alienin päähän, niin ostakaa koko versio, että sellaista. Mutta kiitos katsomisesta ja minäpä tästä lähden omaan kotiini, kun ei tästä oikein pääse enää eteenpäin. Mutta kyllä mä ymmärsin, joo. Joten moikka.